Syksyllä alkaa näin sisämaassakin näkymään ilmestyä tämän näköisiä siipiään leyhytteleviä omituisuuksia. Kyseessä on merimetso. Nimensä mukaisesti se viihtyy merialueella, mutta näin syksyisin sitä tavataan myös näillä sisämaan järvillä. Tuo siipien leyhyttely ei ole ympäristöön kohdistuvaa uhittelua, vaan yksinkertaisesti höyhenien kuivattelua. Merimetso saalistaa kaloja sukeltamalla. Sen höyhenpuku ei kuitenkaan hyljeksi vettä, niin kuin tavallisesti on vesilintujen höyhenpuvulla tapana. Ehkäpä siitä on hyötyä kalastellessa, kun höyhenpuun noste saattaa näin olla pienempi. Joka tapauksessa se on kuitenkin hyvä kuivittaa, jottei lentäminen tulisi kovin raskaaksi ja ruumiinlämmön säätelykin menisi ilman kuivatusta raiteiltaan. En tiedä, missä nämä 12 tällä järvellä näin syksyllä majailevat viettävät yönsä. Aamuhämärissä ne kuitenkin yksitellen tai kaksittain saapuvat näille kiville kuivattelemaan kalastuksen lomassa. Tällä nuorella yksilöllä on menossa heisimadon häätö, näin oletan. En tiedä, kuinka tavallisia tällaiset merimetson peräaukosta roikkuvat loiset ovat, mutta itselleni tuo on ensimmäinen havainto. Onkohan tuo loisesta eroon pyrkivä nuorukainen muiden mielestä vieroksuttava, koskapa noin nihkeästi suhtautuvat siihen sen pyrkiessä joukkoon? Merimetsoja esiintyy Suomessa kahta alalajia. Alalaji sinensis pesii maassamme ja muuttaa talveksi etelään. Jäämeren rannoilla ja Vienanmerellä pesivä nimilaji muuttaa osin Suomeen talvehtimaan. Molemmat alalajit ovat alkuperäiskansaa Suomessa. Tosin ovat vuosisatoja olleet evakossa ja nyt on paluumuuton aika. Videolla esiintyvät linnut ovat nimilajia myöhäisestä ajankohdasta päätellen. Uidessaan merimetso muistuttaa kuikkalintuja, lentäessään hanhia ja kivillä seisoskellessaan ne muistuttavat pelikaanilintuihin kuuluvia merimetsoja, joita ne tosin ovatkin. Näin syksyllä aikuiset merimetsot ovat hyvin mustan puhuvia. Ovat jo menettäneet valkoisuuttaan päästään ja reisistään. Nokan tyven höyhenetön iho näyttäytyy keltaisena. Nuoret linnut ovat ruskeamman sävyisiä ja niiden vatsat huomattavan vaaleita. Tässä muutama vanhempi yksilö kahden keskenään torailevan nuoren linnun kanssa. Höyhenpuvun kuivattaminen on näillä linnuilla jatkuvaa. Ja silloin tällöin muukin puuston hoito on tehtävä. Tässä koko verrokkina nuori harmaalukki. Taustalla on laulujoutsenia. Röyhtelevä merimetso näyttää nokkansa ominaisuuksia, jotka paljastavat yhteyden pelikaanilintujen joukkoon, jonne merimetsot tieteessä luokitellaankin. Kuvauspäivän aikana tuuli yltyi melkoisesti, vaikka ei sitä juuri muusta huomannutkaan kuin sähköfirman älykköpuhelimeen välittämistä viesteistä. No, merimetsot olivat tyytyväisiä tuulen lisääntymisestä, eli kuivumisen tehostumisesta. Nyt kannatti pesyytä vähän enemmänkin, koska kuivuminen oli tällä tuulella taattua. Aikansa kuivateltuaan linnut lähtivät taas kalastamaan täyttääkseen päivittäisen noin puolen kilon kalan ravinnon tarpeensa.